Oot täällä Salpausselän kisoissa järjestyksen valvojana ja oot ollut aiemminkin, että monettako vuotta mennään? On ainakin 607. Ja oot toiminut myös muissa tapahtumissa järjestyksen valvojana? Kivi- ja korumessuilla ja Jokimaalla ja sitten eläkeläisten juhlissa tuolla Kasisalissa. Miten vertaisit näitä Salpausselän kisoja noihin muihin tapahtumiin, missä oot ollut? No, tää on aika kansainvälinen isompi tapahtuma. Täällä saa varmaan ottaa vähän rennommin kuin noissa monissa muissa isoissa tapahtumissa. Täällä on kuulemma vähän oma tunnelmansa, niin voitko kuvailla vähän tätä kisatunnelmaa? No, tää on aika hyvä tunne. Tää on erilaista porukkaa ja tollaista. Ja rennompi meininki on täällä paljon. Olisiko sulla jotain ohjeita kisa yleisölle, että mitä voidaan taata kaikille mukava ja viihtyisä viikonloppu? No, ettei paljon noita alkoholijuomia tuotaisi tänne mukana. Paljon, joo. Täältä saa tarvittavat sitten. Tarvittavat, joo, juomat, joo.